ympäri sen takia Tyystin tipulainen ei oo hyvä, ehkä ei oo messis, epätietoisuus vie sut. Täs pams ottaako päähän olla messis, bad influence rek. Vöyssetis kuhaan hapokast, olo vedä itses jojoon. Tänne et tuu vittuilee, siihen paikkaan voi tippu kun ehtoo veri. Oot jävä voit olla tulla aiheuttaa kun vitun muuta paskaa. Se on tästä vitun aiheesta ja loppu. Ei kiinnosta, en tiedä, älä hiilosta. Tänään tiedän mitä siitä en tosta. Todellakin kuosipiki, älä lässytä. Freni jollekin maista varmasti ärsytä. Mulla on bad influence ja sitä teihin levitään. Psykohollisesti pois soni rekitään. Tiedän liikaa mun ja sun pääseko tietoisesti kohti pohjaa. Sama siitä, mikä neis kuulannut eikä riitä. Ei vieläkään tuskin saatana koskaan ikinä. Mut life shit ja school psych pimahtaa vintis, ei natsaa nais. Paskaa niistä sata enkä ees huomaa. Eli homma hänessä ainakin itestä. Mene miten mene, tietoinen, epätietoinen rehti. Epärehellinen maailma on täydellinen. Tässäkin on kaivettu naftasta. Semikohmelassa elämä on raskasta. Mä en tiedä midi, olen epätoivonen. En tiimoil suvo hitonksonen. Ehkä jopa joskus, ehkä edes en. Ei sorru lisaille kerran vitun spedejen. Kuulusteluissa tietty aina epätietoinen. Ei mulle kuulu mitä mulle kuuluu. Rientojen riuttelut toistu muitten kohdalla filuuri. Tätä yhtä pystyt jos on säkel tuuri. Epämääräinen, vähäsen olen vanhan konkaribommari eli rofe joka puolen. Jälkeen se jättää kun 100 linssis ravaan. Hakkaan täysin niinku Raimo mä tavaan. P-O-L-I-I-S-I jää enää kylpä epätietoisena. Doris on kiinni, nyky tätä enää miekkodena. Sulle kysymyksiä riittää, kysyt koko ajan lisää. Älä potilauta aina, kun mä en tiedä yhtään mistään mitään. Pidät mua epätiedossa, otpa vittu kierroa koko sun elämä. Mä sulle myrkkyä tyrkytä, se oli sulla kyöriläinen kun ehdit mitä kysyä. Yeah, ja painoista kaikki otetaan irti. Kädessä kiikarit, tervetuloa Espooseen, hörhöt ja hiipparit. Bad influence, rek, perkele. Voi vittu taas siis pitkästä aikaa Valketilas, jokia pist kaljaa. Sit yhtäkin menos on 3. vuorokausi. Mut pitää tietoisena vaan menojen vauhti. Ja kaikki loput aivosoltu ryypätty epätiedos. Pahennusta kylvätty, sori, niinku lapussa lukee. Bad influencer tätä rappiutta tukee.